Osti just 3 mimmi 600. Mä en oo nussinut ja tuntuu semi pahalta. Vaihoi uudestaan mun mimmi ja se kaduttaa. En oo vielä homo, tuu mieluummin mun mimmi kädelle. Siis, enkä halua sun homo. Ja jengi kysyy, voiks ne maksaa mulle eri valuutal. Homot menee neekeri, menee kryptot menee, kaikki menee edelleen neekeri. Homot on boss, sos. Nää äijät liian neekeri, ne ei tee omia videoit. Nää äijät liian jos ne pöllii toisten homot. Mäkin tarviin mun videoihin lisään pasa neekeri. Tee juttu julko samaan aikaan kunnis tunnelmoit. Osti just 3 600. Mä en oo nussinut, tuntuu se. Vaihoi uudestaan mun numeron, ei tallentunut ja se kaduttaa. Jos Mimmil OnlyFans se seurustelee mukaan. Ja jengi kysyy, voiks ne maksaa mulle, haluun niit mun lähelle. Enkä halu sun mimmei, tuu mieluummin sun homo kädelle. Muista se, kun mä laitan päälle off and off. Kiinnostunut p***istä heti kun mulle koodataan se drop. En oo vielä pomo vaik mulla on paitaa mis lukee sos. Mä tarttel duuni poverist nyt sä tiedät ja kuulit, en oo duunis. Tai mitä sä ees luulit, halut panna mukaan luisu paska huulit. Sä et usko et mä blow-uppaan, mut uskot samaan aikaan sellaisen kakkaa. Et rapu sopii kaksosten kaa. Oho se hävis, tää homo poistii mut snapista. Mä oon liikuttanut nugettei ku oisi duunis. Ei silloin mitään väliä, oikeesti ei silloin mitään väliä. Fuck osa näistä homoista, jengi pitää ymmärtää se. Mä koditon, sä haluut tulla mun kotiin, mut mä koditon sos. Mä haluun panna Jumbo Jadist yhtä lyhyt bruneem neekeri.